Yrittänyt olla selvinpäin, mut kaikki on niin helvetin kaaosta vaan. En kestäis nyt ollenkaan. Oon pudonnut kelkasta, ootko ennen nähnynä velkasta? Mut mitä mä voin, on kaikkihan maksaa vaan. Ja viitis isot jäävät pienissä kengissä, tai siltä ainakin tuntuu, kun puristaa. Ja pitäis kasvaa vaan. En mä usko, kun on luottamaan. Miten kukaan pystyy täällä mulle luottamaan? Mihin mä voin palauttaa? Tai pää tai sydän tai kädet.